Mika Mäkeläinen, kesäkylän poikia näiltä Tanhuvilta. Yle-radiotoimittaja, monella tavalla uutisvirrasta tuttu. On vieraillut maailman eri paikoissa, erilaisissa kriisitilanteissa ja sitten tutustuen muun muassa Pohjois-Koreaan oikein huolella. Mika Mäkeläinen, puheenvuoro aiheena kylien voimaa, tuulia maailmalta. Tervetuloa Mika Mäkeläinen! No niin, kiitos Matti ja kiitos järjestäjille erityisesti. Mä arvostan tätä luottamusta, koska se saa mut tuntemaan aina itteni pikkasen enemmän saimaalaiseksi, pikkasen enemmän veskansalaiseksi. Tää paikka, Savitaipale, Rahikkalan kylä ja erityisesti Suomalan saari on mulle hyvin rakkaita alueita. Ja juontaa juurensa siihen, että mun setä Teuvo Suikkanen aikoinaan 70-luvun puolivälissä rakensi mökin tuonne Suomalan saareen ja mä oon lapsesta pitäen, eli yli 40 vuoden ajan siellä sitten kesiä viettänyt ja 8 vuotta sitten vaimoni kanssa päästiin ostamaan tämä mökki omaksi ja eihän meitä sitten sen jälkeen niin kuin kesällä on muualle saanutkaan. Tämä me kaikki tiedetään, tämähän on paras paikka, eikö niin? Musta on ollut todella hieno yrittää luoda juuria tänne, josta mun sukuni ei kuitenkaan aluperin oo. Mäkeläisen suku sekä isän että äidin puolelta on tuolta rajan takaisesta Karjalasta ja sielläkin tietysti pienestä kylästä, Talin pitäjästä, Repolanjärven rannalta. Kerran pääsin 90-luvulla käymään niillä paikoilla ja kaunis järvi, piti tietysti päästä uimaan keskellä kesää. Järvestä kun noustiin ja pyyhittiin pyyhkeisiin, niin ne tuli ihan ruskeiksi. Jollakin on sekin järvi onnistuttu likaamaan jossakin vaiheessa. En tiedä, mitä sinne järven oli laskettu, mutta kyllähän se menetetty oli. Ja tietysti monella tapaa menetetty on koko rajan takainen karjalaiset. On helppo löytää esimerkkejä tämmöisestä luonnon likaamisesta. Saimaa ja sen puhdas vesi on meille kyllä aika mieletön aarre. Sitä ei ehkä aina ajattele, kun se tuossa vieressä on. Mä meloin just eilisiltana, tulin takaisin mökille, olin 3 päivää tuolla Saimaalla melomassa. Ja join siinä sitten sitä Saimaan vettäkin ja pystyssä olen edelleen. Ei tarvinnut käydä lasaretissa eikä Savitaipaleen terveyskeskuksessa. No tosin pieni tunnustus kyllä mä filterin kautta, mutta kuitenkin niin se on niin kuin aika juomakelpoista tuo Saimaan vesi. Kun me mietitään omien kylien ja Savitaipaleen kehittämistä, niin kyllä Saimaan puhdas vesi on toivottavasti semmoinen aarre, joka säilyy meillä valttina, eikä joudu sen kehityksen maksajaksi, mitä tietysti jollain tavalla täällä pitää edistää. Ja nyt on itse asiassa yksi semmoinen hyvin konkreettinen valinta esille, halutaanko me Saimaalle kaivoksia vai ei. Ulkomaan toimittajana mä oon nähnyt monessa paikassa maailmalla, että kaivosten jäljiltä vettä järvissä ja kaivoissa ei voi juoda. Niissä järvissä ei uida, eikä niiden järvien kaloja enää syödä. Vaikka ympäristölupaukset alun pitäen olisi ollut ihan minkälaisia tahansa. Viime talvena mä kävin Amazonilla, jossa kultakaivosten tieltä on laonnut sademetsää. Jäljellä on semmosia kirjavanvärisiä jätevesialtaita. Ja sielläkin kaivosten omistajat tietysti selittää, että kun kaivostoiminta on ohi, niin kaikki ennallistetaan. No näin ei ole siellä kyllä käynyt yhtään missään. Siellä missä on kerran ollut kaivoksia, niin siellä ei sen jälkeen ole enää mitään elämää. Alajuoksulla nämä kaivosten myrkyt sitten sairastuttaa ihmisiä. Mehän muuten ollaan alajuoksulla, jos katsotaan sitä, että mihin näitä kaivoksia Saimaan alueella mahdollisesti tulevaisuudessa tulee. No hoidetaanko homma paremmin Suomessa kuin muualla maailmassa? Ne hyvin todennäköisesti ja hyvin mahdollisesti. Onhan meillä Kittilässä siellä Lapin hienoimpien matkailukeskusten vieressä Euroopan suurin kultakaivos jo nyt. Mutta halutaanko me ottaa sellaisia riskejä täällä? Toista Saimaa tai joo. Kun se yksi tärvellään, jos se yksi tärvellään, niin toistaan joo. Sitä ei tilata Amazonista eikä Kiinasta. Kun mä tänä aamuna heräsin ja kattelin tuota liittokiven selkeää tyyntä ja sinistä, niin kyllä mä ajattelin, että tämä on sellainen maisema, jonka mä haluaisin, että 100 vuoden päästä
ne jotka täällä on, niin pääsee nauttimaan ihan yhtä sinisestä Saimaasta. Mutta mitä tahansa näistä kaivoshankkeista itse kukin ajattelee, niin se on itse asiassa sellainen konkreettinen asia, johon kannattaa nyt yrittää vaikuttaa, koska kaivoslain uudistuksesta neuvotellaan parhaillaan. Se pitäisi olla valmista vuoden loppuun mennessä, eli nyt on se aika olla sitten yhteydessä kansanedustajiin ja muihin ja vaikuttaa, koska jälkikäteen siitä on sitten turha valittaa, oli ne päätökset millaisia tahansa. Mutta joka tapauksessa mun mielestä tärkeintä on se, että Saimaan vesi puhtaana säilys, että pyyhkeet ei olisi joutas pesukoneeseen sen jälkeen, kun uimassa on käyty. Toisaalta Rahikkala ja Savitaipaleen tulevaisuutta ei rakenneta myöskään niin, että kaikille kehitysideoille sanotaan ei. Jos ei kaivoksista, niin jostainhan se leipä on jatkossakin hankittava, koska ne, mistä tienataan, ei välttämättä tulevaisuudessa ole ihan sama kuin nykyisin. Olennaista on ehkä se, että ei syötäisi tulevien sukupolvien leipää, että jätettäisiin tämä maisema vähintään samaan kuntoon kuin millaisena me on se aikoinaan saatu. Yksi sellainen tulevaisuuden lupaus on ekomatkailu, ja sehän tietysti koki nyt tässä kovan kolauksen, kun matkailijoita näe yhtään mistään. Mutta että mä luulen, että on kuitenkin vaan ajan kysymys, jolloin sekin taas uudestaan elpyy, ja tänne turisteja tulee kauempaakin kuin naapurikylistä. Mä tapasin eilen Puumalan puolella matkailuyrittäjä, joka oli tosi innoissaan siitä, että suomalaiset on tänä kesänä todella sankasti niin kuin sankoin joukoon löytänyt Saimaan matkailun. Ja hänellä ainakin liiketoiminta näytti menevän todella hyvin. Se on ehkä sellainen kysyntä, johon kannattaisi Savitaipaleellakin vastata pikkasen enemmän. Savitaipalehan on kuntana satsannut lähinnä Kuolimojärveen, ja täältä kun katsoo, niin sehän on vähän syrjässä. Ja se on semmoinen brändi, jota ei Suomessa saatikka sitten maailmalla yhtään tunneta, mutta meillä on Saimaa ja se tunnetaan. Ja tänne ihmiset olisi varmasti tulossa. Ja maisemahan ei kulu sillä, että sitä katsotaan, eikä järvi kulu melomalla, että sinne mahtuisi ja tänne mahtuisi tuhansia ihmisiä nauttimaan tästä samasta paratiisista, mikä on meille joka kesäinen ja meistä onnekkaimmille ympärivuotinen asuinpaikka. Mutta kaikki tämä matkailun edistäminen vaatisi palveluita ja yhteyksiä. Mä esimerkiksi siellä Luonterilla kun meloin, niin en löytänyt yhtä ainutta vuokramökkiä, että olisin saanut kajakin rantaan ja katon pään päälle yön ajaksi. Ja en mä tiedä, onko Savitaipaleella asiat yhtään sen paremmin, jos Kuivasen saarelle joku tulee, niin ei taida olla paljon yleisiä laitureita, mistä saisi veneensä järveen ja mökkiä, mistä saisi katon pään päälle. Saatikka ravintolaa, että saisi murua lähempää kuin Kirkonkylältä tai Partakoskelta. Jonkun mielestä se voi olla kyllä ihan hyväkin asia, että ravintoloita ei lähempää löydy. Mutta hyvin harvalle Saimaan matkailusta kiinnostuneille, niin Savitaipale on mikään tukikohta, vaikka me ollaan tässä ihan keskellä. Yhtä kaukana on Mikkeli ja Lappeenranta ja vähän kauempana Savonlinna. Ne, jotka tuli tänne myllyjuhlille vähän kauempaa, niin huomasi ehkä, että aika kuoppaista tietä aika pitkään tänne joutuu ajamaan. Ja se on yksi sellainen konkreettinen asia, että valtion tiet, niin kuin me kaikki tiedetään, niin ei kovin häävissä kunnossa täällä Kuivasen saaressa ole. Ja jos jotain tavoitteita ja haaveita saisi olla, niin kyllä musta olisi tosi upeeta, jos joskus pääsisi asfaltoitua tietä vaikka tuonne Pettilään asti edes. No se on tietysti hyvin epätodennäköistä, että semmoinen koskaan saadaan, kun valtio päinvastoin haluaa päästä teistään eroon, mutta eiks niin, että unelmia ja tavoitteita pitää olla? Sillä tavalla tuotas uusia ihmisiä, uusia palveluita ja uutta elämää tänne Kuivasen saaren. Näillä myllyjuhlilla pidetään yllä arvokkaita perinteitä ja samalla mietitään, mitä kaikkea uutta keksittäisiin. Arvostetaan sitä vanhaa osaamista, mitä tänne on kertynyt, ja samalla yritetään keksiä, miten edistettä sitä, että mahdollisimman moni muukin pääsisi nauttimaan tästä samasta kesäparatiisista, mikä meillä täällä on. Kiitos kaikille. Kiitos Mika Mäkeläinen. Mikalla on mukana muuten oma kirjakauppa. Täältä katsoen tuolla oikealla puolella, ja siellä myydään tietysti uunituoretta Kimlandiaa. Eli uusinta hänen tuottamaansa kirjaa.
Saimaasta puheen ollen Rahikkala. Vettä jokaisella suunnalla.